Niin, tervetuloa rakkaat katsojat taas Consensus Networkille tänne luonnonhelmaan. Meillä taas esittelykierros jatkuu ja meillä tänään esittelyssä ehkä monille tuttu Anita Kalergis eli Crypto Granny. Kerrotko Anita, miksi oot täällä, mikä meininki, minkä parissa oot viime aikoina tehnyt hommia? Moikka moi! Kiva olla tässä Suomessa taas ja uudestaan ja vaihteeksi. Kesä Maltalla on ollut hirveän kuuma. Ja nyt ja sitten tässä elokuussa täällä tapahtuu kauheasti paljon. Nyt on menossa niin sanottu suurlähettiläsviikko, että ulkoministeriöt ja muut, niin kaiken näköistä happeningia. Muun muassa kaikki suomalaiset suurlähettiläät on täällä tällä viikolla. Ja tapahtuu paljon ja kovasti. Se ei ole se ainut syy, miksi mä oon täällä tietenkään, vaan myös se, että Consensus Networkin kanssa ollaan koko kesä tehty kovasti töitä. Jonkun verran tuolla sosiaalisessa mediassa on jo kerrottu ja jaettukin, että tämä Bitcoin-standardin kääntäminen, suomentaminen on käynnissä. Mä oon osa sitä tiimiä ja meillä on kirjan julkistustilaisuuskin tulossa syyskuun puolella, puolen kuun huitteella. Siitä lisää vähän myöhemmin, eikö niin? Ja no, samoja vanhoja, same same but different tyyppisesti, että kova meno meininki päällä ja tietysti sitten osana tätä suurta kokonaisuutta, kiitos sinun Niko ja kaikkien muidenkin tietysti Consensus Networkin tiimin ja porukan, että toimintoja kehitetään ja nyt sitten tämmöinen PR / media, mutta ennen kaikkea PR niin kuin vastuita olen yhä enemmän ilmeisestikin ottamassa haltuun, että siitä neuvotellaan ja keskustellaan, että kasvokkain tapaamisia myös välillä ja sitä kautta tietysti tällaisia keskustelumahdollisuus. Kiva olla täällä, kiva nähdä. Joo, todellakin. Kiitos Anita, että olet messissä ja olen itse tosi iloinen, että Consensus Network laajenee mukavasti orgaanisesti sillä tavalla, että ihmiset tulee mukaan, jotka haluaa tulla mukaan. Et just niin kuin tuo käännösprojekti, mistä mainittiin, niin on ollut tosi kiva olla semmoisessa tiimissä, missä kaikki tekee just sitä hommaa sen takia, kun ne on tunteenpalo siihen ja se näkyy kyllä, uskokaa, pois laadussa. Ja itse olen tosi innoissani tästä kirjasta, joka tulee nyt tosiaan 17. päivä, on julkistus. Saife Dian, tämä kirjan kirjoittaja, itse on tulossa paikalle puhumaan ja allekirjoittaa näitä ensitilaajien kopioita. Laitetaan teille kanssa tuohon vielä, saatte ennakkoon hyvin rajoitetusta määrästä kirjoja tilata. Voisi oikeastaan tuosta kirjasta vielä Anita sen verran, sä liityit kans, kiitos kun liityit tähän meidän Core-tiimiin kääntämään ja oikolukemaan. Siinä on paljon hommaa vielä jäljellä, mutta eiköhän me sen valmiiksi saada. Mikä sun mielestä, kun sä tulit nyt viimeisimpänä jäsenenä, mikä sun mielestä oli semmoinen ehkä isoin juttu, mitä sä oot tähän mennessä oppinut esimerkiksi Bitcoinista tai tästä käännösprosessista tai meidän työstä ylipäätänsä Starfish-mallista? Tai mikä sulla on ollut semmoinen, mikä sulla on tärkeää tässä, mitä sä teet? Kauhean monta hyvää kysymystä. No aloitetaan siitä helpommasta, että mä tietynkin, niin kuin tietysti siellä kuulijat valtaosin varmasti tietää, niin mähän olen esimerkiksi Telegram-ryhmissä kaikissa mukana ja sillä tavalla tietysti päässyt seuraamaan ja näkemään, että suomennustyöt alkoi, kääntäminen alkoi ja sitten kaikkia kutsuttiin apuun ja tukemaan. Ja sitten se ensimmäinen triggeri mulle varmaan oli se, että kun olen nyt gräni, niin kuin olen, niin mä mukamassa sitten kuvittelen, että mun suomen kieli on kuitenkin vielä hallussa sen verran hyvin ja vanhanaikaisesti, että oikolukemisessa mä koen, että on mun erityinen vahvuuteni. Mutta saimme sieltä muutamia ihan omiakin nakkeja sitten kääntämisen puolelle ja sehän on ollut ihan, siis on ollut tosi mielenkiintoista ja vallottavaa ja niin kuin sinä hyvin tiedät ja voin muillekin tämän jakaa, että mä tein aika nopeasti sen päätöksen, että tämän kirjan muun muassa, mutta ehdottomasti mä haluan lukea lukemalla vasta suomeksi. Ja johtuen ihan siitä, että aika nopeasti, kun mä sitä muutaman kappaleen olin lukenut englanniksi, niin mä totesin, että semmoinen syväluotavampi ymmärtäminen ja oikeasti semmoinen niin kuin työtä aivoille, niin tapahtuu nyt tilaisuuden tullen suomen kielellä suomeksi lukien. Ja mä odotan oikeasti, että pääsen kovakantisen toivottavasti kirjan kimppuun, no anyway, kirjan kimppuun kuitenkin. No sit mikä siinä työssä tekemisessä itsessään on ollut tosi hauskaa, niin nähdä ja ymmärtää, päästää oikeastaan suorastaan mielikuvituskin valloilleen, mutta niinku se tajunnan niinku jotenkin tajuntaan
iskeytyvä ymmärrys ja niin kuin tämmöinen tutkimisen kautta suorastaan, kun siinä kirjassa kuitenkin paneudutaan hyvin vahvasti niin kuin tavallaan siihen rahan syntyyn ja sen historiaan. Et esimerkiksi tässä hetkessä niin mä väitän, että mä oon todella tietävä ja ihan niin kuin tämmöinen trivia-tason nippeli tietämys mulla on mikronesialaisen saaren kalkkikivi rahasta ja siihen liittyvästä tarinasta, mikä jo semmoisena pienenä yksityiskohtana on mun mielestä aivan niin kuin huippuhauska juttu ja en varmaan mitään muuta kanavaa pitkin olisi siitä saanut tietääkään. Sitten mä enää muista, mitä muuta sä kysyit. Siinä taisi ollakin tärkeimmät. Joo, toi on totta, toi siis rahahistoria just, että itselle tuli silloin, kun mä ostin audiokirjana ton Bitcoin-standardin ihan alkuun silloin, kun se tuli. Mulle tuli yllätyksenä, että se ei ollutkaan niin kuin just ihan Bitcoin-kirja. Mä odottin semmoista ihan, että Bitcoin tätä, että on niin kuin juttu. Itse asiassa tämä kirjailija, niin silloin aika loppujen lopuksi neutraali suhtautuminen. Hän ei ole sitä mieltä ehdottomasti, että Bitcoin tulee niin kuin syrjäyttämään kaikki muut ja mutta hän pitää sitä niinku potentiaalisena teknologisena vaihtoehtona ja hyvin neutraalisti käsittelee tätä niinku rahan historiaa, mistä on tultu ja mikä on tehnyt hyvää rahaa. Just mainitsit nämä vaikeasti valmistettavat kalkkikivet, että sitä kiveä haettiin sitten jostain muualta. Ja on aika jännä sillä lailla, kun rupeaa miettimään just esim. Työn todistetta, eli tätä proof of work, mikä Bitcoinissakin on, niin se on periaatteessa aika sama juttu. Eli siinä todistetaan, että jotain vaivaa on mennyt tämän rahan tuottamiseen, josta syystä ihmiset kokee sen arvokkaaksi. Tämä on aika mielenkiintoinen pointti kanssa. En tiedä, oletko lukenut semmoista, muistaakseni tuossa Homo Sapiens-kirjasta taisi olla maininta siitä, että mitä varten neandertaalin ihminen tavallaan hävisi lainausmerkeistä. No hävisihän ne niin kuin kirjaimellisesti sukupuuttoon, vaikka on ilmeisesti näin nyt oletettavaa, että he oli aivokapasiteetiltaan ja niin kuin kooltaan ja kaikin puolin oikeastaan parempia yksilötasolla. Mutta mikä oli se ratkaiseva ero oli, että homo sapiens, eli ihmiset, jotka selviytyi, oli tämmöisiä keräilijöitä. Siis ei pelkästään vaan keräile marjoja ja muuta ja sieniä, vaan keräily tämmöisiä esineitä, joilla ei sinänsä ole mitään varsinaista arvoa muuta kuin, että niiden tekemiseen on kulunut energiaa ja aikaa. Mm-hmm. Eli just koruja ja muita ja vaihto niitä ja teki yhteistyötä. Ja tällä tavalla heidän verkostostansa tuli vaan vahvempi. Se on aika vahva viesti mun mielestä ja mistä tässä on kysymys ja miten niin kuin Bitcoin ja Bitcoin-standardi on tuomassa tätä ajatusta digitaaliseen maailmaan. Mm-hmm. Että todella, todella jännittävää ja kiitos vielä, että olet tässä mukana ja kiitos, että autat näiden PR-puolen hommien kanssa. Että sielläkin katsoja, jos teille tulee mieleen, että millä tavalla haluatte kenties osallistua tähän näiden asioiden tutkimiseen ja sanan eteenpäin viemiseen, niin ehdottomasti meikäläisen tai Anitaan yhteyttä, niin me järjestetään kyllä mielellämme kaikenlaisia tapahtumia ja itse tuun ainakin puhuu ja veikkaan, että Anitakin on valmis tulossa puhua. Ja tähän liittyen itse asiassa voitaisiin vähän mainita, että meillä on tuolla puhujatorissa on myöskin meidän molempien listaukset. Ja Consensus Networkin sivut voitte käydä myöskin tsekkaamassa, että meidät saa ihan oikeasti puhumaan omaan eventtiin, jos haluaa näistä asioista tai mistä muustakin asioista. Joo, totta. Ja mä taidan olla siellä juontaja, hosti, niin kuin otsikon alla tai profiilin alla, mutta totta kai kaikenlaiseen puhumistyöhön olen käytettävissä ja mielellään. Niin itse asiassa se yksi asia, minkä mä haluan nostaa, semmoinen lamppu syttyy, valaistuminen tämän käännösprosessin edetessä, niin oli myös se, että millä tavalla niin kuin ajatuksellisesti Bitcoin voidaan rinnastaa käteiseen, eli sen käytettävyys ja se, millä tavalla sä voit sitä hyödyntää, jopa piilottaa tekemisiä, tätä vaihdantaa, mikä ei tietenkään ole se tarkoitus, mutta niin kuin se, että mulle tuli semmoinen tosi suuri aha-elämys siinä, kun niin kuin mietittiin, että Bitcoin tai oikeastaan mikä tahansa krypto, niin sen toiminnallisuus pyrkii samanlaiseen kuin mikä on käteisen kanssa toimiessa mahdollisuuksia, toki sitten add-on esimerkiksi transaktioissa globaalisti. Et se oli yksi semmoinen valaistuminen ennen kaikkea siellä. Ja sitten ihan pikkuriikkisesti mun on pakko paljastaa myös sitten, että Granny on ollut erityisen iloinen myös, että tässä samassa prosessissa niin on ollut lastenkirjan suomennusprojekti ja prosessi käynnissä. Ja siitäkin kerrotaan vähän myöhemmin lisää, mutta toivottavasti meillä on hyvin piankin
lastenkirjan käännösjulkkarit tulossa, ja sinne me kutsutaan sitten hei lapsia, että te lapsenmieliset ja teidän lapset ennen kaikkea mukaan, että se on ihan oikea satu, joka on nyt sitten käännetty kanssa, no yhden henkilön toimesta ennen kaikkea, mutta taas monta oikolukia. Et kaikkea kivaa on tulossa, et ottakaa yhteyttä ja ollaan yhteyksissä. Joo, hyvä pointti. Ja tosiaan, mistä mä oon hyvilläni aina ollut, että Bitcoin-porukassa on paljon lapsellisia, siis joilla on lapsia henkilöitä. Ja tästä syystä niin tämä Bitcoin-lastenkirja on ollut ilmeisesti kovin suosittu. Ja kuulin, että tätä englanninkielistä versiaa myytiin julkaisuviikkona 5000 kappaletta jopa, mikä on aika paljon tuommoiselle niin kuin aika marginaaliasian niin kuin lastenkirjalle. No nyt se on tulossa sitten suomeksi, ja tosiaan määristä ja julkaisuajankohdasta ei ole vielä tietoa, mutta välittömästi tiedotamme, kun saadaan. Ja tässähän olisi hyvä tämmöinen, vaikka joulupukinkontti, niin tämmöinen perhepaketti, Bitcoin standardia ja tämä Bitcoin raha, joka on sitten tämä lastenkirja. Mutta ei tässä sen kummempaa. Tosiaan toivon, että tuutte kirjajulkkareihin. Toivon, että ne, jotka teistä kokee, että suomenkielisestä, tunnekielisestä opuksesta olisi just teille hyötyä tai ehkä jollekin teidän läheiselle, joka on kenties kiinnostunut rahasta tai jonka ainakin luulisi olevan kiinnostunut rahasta, niin toivon, että käytte tilaamassa ennakkoa ja tuette tätä meidän projektia, ja toivottavasti saadaan sitten. Nyt tulee meidän tämä pehmeäkantinen ensin ulos, toivottavasti jouluksi saataisiin jo kovakantinen ulos, niin kuin Grannykin halusi. Sille on oma tilaajakantansa kyllä sille kovakantisellekin. Mutta ei siitä sen enempää. Meikäläisen löytää Twitteristä Omnifin tupla Anna lopussa, ja Anita vielä kertoo, mistä hänet löytää. Ja laitetaan tähän vielä yksi lainaus tuosta kirjasta. Ja sillä niin jätän teidät Anitan hyvän huomaan. Kiitos. Joo, ei muuta kuin nauttikaa ihanista, lämpimistä, pimenevistä elokuun illoista, ja varmaan syyskuullakin vielä on nautinnollisia semmoisia. Ja @CryptoGranny Twitterissä ja Telegramissa löytyy, ja Consensus Networkin sivulta sitten myös löytyy linkkejä ja sähköposteja ja muuta. Että kyllä meidät löytää, älkää huoliko. Moikka!